neljällä, siis armotonta on meillä jäljellä ja 10 sekunnin taulu. 10 sekunnin sisällä siis lähdetään koppelit, kaikki valot päällä, sammutaan ja menoksi. Ja nyt mennään niin, että he lattaa, mitä se tekee Harju. Harju jatkaa siitä, kun jää ja nyt tarkkaan ja nyt Välimäellä menee vasmat sekaisin ajatus tarkkaan niin kuin ei sillä metriä ja tulee puolestaan Kilimäki. Jälleen pääsuoramme on kärkinnossa. Kierros ja vartti on vielä jäljellä. Harjulla. Harju siis ykkösenä. Ja väli on pystynyt ennalla. Nyt ajaa pitkä kaasuna. Airos menetään samaa voidaan myöskin todeta isomantaa Timolta ja näin Timolla on asia paketissa. Ja 5 minuuttia on huoltoaikaa, me menemme lähtöön. 161, joka on C-finaalin lähtö.